Tässä uusimmassa Maailma vailla nimisessä videoineni sarjassa, joka on iältään lähes yhtä vanha kuin koko tämä aloitti vaihtoehtoisessa historian YouTube-kanavani, ja jolle en ole vähän aikaan uutta sisältöä laittanut ennen kuin nytten, ja tällä kertaa siis käsittelyssäni kokonaisuus, jonka keskiössä on kysymys. Millainen maailmamme olisi nytten syksyllä 2019, jos öljyä, tarkennan siis maaöljyä, jota porataan esille maan alta, ei olisi lainkaan olemassa yhtä missään päin maailmaa, ei Lähi-idässä, ei Venezuelan rannoilla, eikä siis missään muuallakaan. Ja ennen kuin menen yhtään eteenpäin, niin sanon, että vaikka tässä videossa on pääosassa tämän kuvan mukainen öljyihin liittyvä toiminta, niin tuon esille näiden tulevien minuuttien aikana myös, että yhtään minkäänlaisia rasvaöljyjä ei myöskään ole olemassa yhtään missään päin maailmaa. Eli tarkoitan sen tapaisia tuotteita, kuten esimerkiksi kookosöljy, mäntyöljy, oliiviöljy, palmoöljy ja rypsiöljy. Ei ole lainkaan olemassa tämä videoni kuvailemassa vaihtoehtoisessa nykyhetkessä. Mutta koska etenkin moottoriajoneuvoissa käytettävä maaöljy on yleensä se käyttötuote, joka ihmisillä tulee ensimmäisenä mieleen öljyyn liittyvissä asioissa, joten älkää ihmetelkö, arvoisat katsojat, kun tässä seuraavien minuuttien aikana vain tästä kyseisestä öljyyn liittyvästä kokonaisuudesta enimmäkseen asiaa kerron. Varmasti muuten monia teistä kiinnostaa tietää, että milloin ihan oikeasti tapahtuneen historian mukaan nykyisen kaltainen öljynporaustoiminta oikein alkoi. Ja vastauksena voin kertoa, että vuonna 1854 Ignacy Łukasiewicz, Puolan Krakovassa syntynyt mainekas farmaseutti ja vuoriöljyn Tislaus-menetelmän kehittäjä perusti Galitsian, Puolan ja Ukrainan rajaseutujen suunnalla sijaitsevaan Poprgran kylään nykyiseen eteläiseen Puolaan lähelle Grosnon kaupunkia tiedettävästi ensimmäisen niin kutsutun öljykaivoksen, eli mitään öljyn porauslauttaa hän ei keksinyt, vaikka muuten kekseliäs kaveri kyseessä olikin. Ja kun sitten katsellaan näihin asiakokonaisuuksiin kuuluvien ulottuvuuksiin historiaa puolestaan pohjois-amerikkalaista näkökulmasta, niin Yhdysvalloissa öljyn tuottaminen aloitettiin vain 5 vuotta myöhemmin, vuonna 1859, puolalaisten jälkeen Pennsylvanian osavaltion alueella itärannikon suunnalla, mutta näihin päiviin mennessä Lähi-idän kautta arabimaiden alue on ollut koko öljyä tuottava maailman keskipiste, vaikkakin etenkin toisen maailmansodan jälkeisenä vuosikymmeninä, etenkin täällä pohjolassa päin, tarkoitan pitkälti siis Norjaa, on öljyntuotanto tuonut raurautta käytännössä miljoonille ihmisille jo pitkän aikaa. Ei siis mikään ihme, että öljyä on sanottu pitkään mustaksi kullaksi. Mutta millaisessa maailmassa siis eläisimme tänä syksynä 2019, jos siis tätä niin kutsuttua mustaa kultaa ei oltaisi löydetty koskaan ikinä mistään päin maailmaa? Eli eläisimme täysin öljyttömällä planeetalla nimeltään maa tässä vaihtoehtoisessa nykyhetkessä 2019. Kuinka suuresti erilaista meidän ihan jokaisen elämä olisi vailla tätä niin kutsuttua mustaa kultaa, jolla on paljon muutakin käyttötarkoitusta kuin vain se, että autot ja monet muut moottoriajoneuvot saavat sen avulla voimaa voidakseen kulkea eteenpäin paikasta toiseen. Täytyypä sanoa heti näin alkuun, että näin monista kasaan työstämistäni maailman vailla videoista juuri tämä aihe on edes mielenkiintoisimmista, joita olen tähän asti työstänyt. Sillä jos varsinkin tätä nytten ruudussa näkyvää maaöljyä ei olisi lainkaan olemassa, niin eläisimme todellakin perin toisenlaisessa maailmassa. Ja lähdetään vaikka siitä, ettei tätä teidän silmien edessä etenevää YouTube-videota olisi lainkaan olemassa, eikä koko internettiä lukuisina ominaisuuksineen tietokoneista nyt puhumattakaan, ja varmastikaan ei myöskään sähkövaloa olemassa olisi laisinkaan yhtään missään päin maailmaa. Entä mitä muita asioita maailmastamme puuttuisi, jos siis tätä niin kutsuttua mustaa kultaa, virallisesti siis maaöljyä, ei olisi lainkaan olemassa tällä kotiplaneetallamme? No, sanotaanpa näin, että tässä vaihtoehtoisessa nykyhetkessä olisi maailmamme vailla näitä kyseisiä tuotteita. Bensiini, etaani ja butaanikaasu, petroli, diesel, raskas polttoöljy, bitumi, kaikki mahdolliset muovituotteet, joita maan päältä voi löytää,
ei minkäänlaisia lamppuja olemassa olisi, sillä ennen kuin sähkövalo edes keksittiin vuonna 1879, niin ennen sen olemassaolon tuloa öljylamput olivat olleet yleisiä vuosisatojen ajan ympäri maailmaa. Ja koska siis nuo kyseiset öljylamput tulivat ylipäätään olemassaoloon tämän niin kutsutun mustan kullan avulla, niin tällöin eläisimme selkeästi vähemmän valoa täynnä olevassa maailmassa tässä ei nyt esiteltävässä vaihtoehtoisessa nykyhetkessä syksyllä 2019, kun auringon valon lisäksi ei oikein muita valonlähteitä olemassa olisi. Ei ole siis lainkaan liioittelua sanoa, että vailla tämän niin kutsuttu mustan kullan olemassaoloa yhtään missään päin maailmaa, emme eläisi laisinkaan samanlaisessa maailmassa kuin missä nykyään oikeasti elämme monina kulkuvälineineen päivineen, sillä nimenomaan tämän maaöljyn olemassaolo on mahdollistanut näiden todella monien kulkuvälineiden henkilöautoista alkaen ylipäätään eteenpäin kulkemisen kohteesta toiseen, sekä näiden samojen kulkuvälineiden ulko- kuin myös sisäpintojen kunnossa pysymisen. Ja jos siis tätä mustaksi möniäksi myös kutsuttavaa ainetta ei olisi lainkaan olemassa, niin tällöin selvästi yleisin kulkuväline tässä vaihtoehtoisessa nykyhetkessä tieliikenteen puolella olisi hevoskärry. Ja suurimmissa asutuskeskuksissa julkinen liikenne rakentuisi käytännössä kokonaan niin kutsuttujen hevosraitiovaunujen varaan, joita muuten itse pidän aika lailla siisteinä julkisen liikenteen muotona. Harmi vaan, ettei enää oikein missään tänä päivänä syksyllä 2019 tuollaista julkisen liikenteen muotoa missään oikein ylläpidetä. Tykkäisin kovasti kulkea hevosraitiovaunun kansankielellä hevosraitsikan kyydissä jossain päin maailmaa. Ja itse asiassa tätä kyseistä videonimistä tekelettä niin työstäessä huomasin, että eräät aiemmat tämän Maailma vailla -videosarjani osaset, kuten esimerkiksi Maailma vailla sähköä ja Maailma vailla pyörää, kertovat kumpikin omalla tavallaan samantyyppisestä vaihtoehtoisesta nykyhetkestä kuin millaisesta selostan asiaa juuri tässä ja nyt, eli kovinkin toisenlaisesta maailmasta, kuinka millaisessa oikeasti elämme tällä kotiplaneetallamme syksyllä 2019. Voisi jopa oikeastaan sanoa, että tässä vaihtoehtoisessa nykyhetkessä jokainen meistä eläisi planeetalla, jossa elämäntyyli olisi aika lailla samanlaista kuin millaista elämä oli aikaan ennen teollista vallankumousta, jolloin esimerkiksi mitään muovituotteita ei ollut lainkaan olemassa, onhan muovi maaöljypohjainen tuote, ja ihmisten keskimääräinen elinikä oli kaukana nykyisestä, ja myös lapsikuolleisuuden lukumäärät kautta maailman olivat aivan toista ääripäätä kuin tänä päivänä, siis pikkulasten kuolemat lukumääräisesti huomattavasti yleisempiä olivat terveydenhuollon selkeästi huonommasta tasosta, ja myös ruoka- ja juomatarjonnan huonompuoleisesta tasosta johtuen myöskin, eikä myöskään sellaista vekotinta, jonka avulla tämä videoniminen tekeleeni on kasaan työstetty, eli tietokonetta ei olisi laisinkaan olemassa, eikä oikeastaan mitään muita sähköllä toimivia laitteita, jos siis kerran öljylamppuja ei olisi olemassa yhtään missään, ei myöskään mitään sähkövaloja olemassa olisi laisinkaan, ja vailla yhtään minkään tahon pilkkaamista, voin todeta, että vailla öljyn, etenkin siis maaöljyn, olemassaoloa koskaan ikinä missään me ihan kaikki eläisimme tällä hetkellä pitkälti samantyylistä elämää kuin mitä amisseihin kuuluvat ihmiset elävät nykyäänkin tuolla Atlantin takana Pohjois-Amerikan suunnalla. Ja voin todeta, etten ole yksin tuon mielipiteeni kanssa, sillä olen huomannut täällä internetin puolella muidenkin todenneen tuollaisia ajatuksia siitä, millaisessa maailmassa voisimme nykyään elää, esimerkiksi juurikin täysin vailla maaöljyn olemassaoloa yhtään missään. Elikkä amishien elämäntavassa voimme hyvin nähdä, että millaisessa maailmassa ihan jokainen meistä voisi elää, jos siis maaöljyä ja kautta tai sähkövaloa ei olisi lainkaan olemassa.
voidaan siis todeta, että jos tätä niin kutsuttua mustaa kultaa tai mustaa möniää, miten vain halutaan sanoa, ei olisi lainkaan olemassa eikä olisi koskaan ollutkaan yhtään missään päin maailmaa, niin eläisimme kovinkin toisenlaisessa vaihtoehtoissa nykyhetkessä syksyllä 2019, siis vähän samaan tyyliin kuin miten amishit elävät oikeasti tällä hetkellä, jossa meidän jokaisen elämä päivästä toiseen olisi todella monella tapaa yksinkertaisempaa ja kovempaa, eikä siis juuri lainkaan tämän päivän todellisen nykyhetkemme kaltaista. Tosin siltikin maailmassa sodittaisiin vailla maaöljyn olemassaoloakin, ovathan ihmiset keksineet konfliktin tynkää vaikka mistä aiheista melkeinpä niin kauan kuin ihmisiä on ollut olemassa tällä maanimisellä kotiplaneetallamme. Mutta varmasti maailmansottien kaltaisia yhteenottoja ei olisi koskaan syttynyt tässä kyseisessä vaihtoehtoisessa aikajanassa. Olivathan nuo molemmat yhteenotot mahdollisia vain siksi, että käytössä oli panssarivaunuja, lentokoneita ja muita maaöljyn varassa paljonkin tomivia laitteita. Tätä mieltä vakaasti on meitsi Althi tubettaja nimeltään. Kiitoksia oikein paljon uusimman videon nimisen tekeleeni katsomisesta, joka oli oikein mielenkiintoista jatkoa Maailma vailla videoini sarjalle, johon uskon tekevän jatkoa jossain vaiheessa, mutta en osaa vielä sanoa tarkalleen, milloin niin tulisin tekemään. Mutta kaikesta huolimatta uutta katselemisen arvoista matskua on luvassa jälleen kerran ensi viikon aikana, sen takaan vahvalla varmuudella. Tupetellaan silloin siis lisää. Moikka moi ja vielä kerran mo teille kaikille.